Hilkka Vihinen, innovaatiotyöryhmän puheenjohtaja. Mitkä kolme asiaa nostaisit esiin innovaatiotyöryhmän toiminnasta vuosina 2014-2016? No, ensimmäisenä haluaisin ihan sanoa tästä työskentelytavasta, että me innovaatiotyöryhmässä päädyttiin siihen, että meidän toimintatapa oli ikään kuin tämmöisen ajatushautomon tai think tankin. Ja me koimme, että se sopi hyvin tähän nimenomaan siihen teemaan, joka meillä oli työn alla. Että se ehkä sellaisena vinkkinä myös tuleville työryhmille, että sekin voi olla yksi mahdollinen työskentelytapa. Toisena asiana nostaisin esille sen työn, mitä innovaatiotyöryhmä teki ohjelman toteutuksen parantamisen eteen. Eli pyrimme kehittämään välineitä innovaatiotyöhön Manner-Suomen ja Ahvenanmaan maaseudun kehittämisohjelmissa niin, että niillä innovaatioponnistuksilla todellakin päästäisiin pidemmälle ja saataisiin konkreettisia tuloksia ohjelmassa. Ja kolmantena asiana, minkä opin tästä meidän työskentelystä, on se, että hyvin olennaista on ohjelman tuntemus. Että työryhmätyöllä päästään mahdollisimman pitkälle silloin, kun siinä työssä olevat ihmiset tuntee ohjelman, sen tavoitteet ja välineet, ja heillä on mahdollisimman paljon oman kokemuspintaa ohjelman toteuttamiseen. Silloin sieltä saadaan nostettua sellaisia oivalluksia, joilla voidaan mennä eteenpäin ja joilta voidaan sitten maaseutuverkoston sisällä jakaa edelleen. Mitä toivoisit tulevilta maaseutuverkoston uusilta työryhmiltä, tulevaisuuden maaseutuyrittäjyys ja maaseudun hyvinvointi? Näiden uusien työryhmien osalta odotan, että niillä, koska heillä on sitten uudet teemat, hyvinvointi ja tämä yrittäjyyden, koska heillä on uudet teemat, hyvinvointi ja tulevaisuuden maaseutuyrittäjyys, niin että siellä saataisiin lisää kierroksia ohjelman toimintaan ikään kuin uusissa osissa verkostoa. Uusien työryhmien osalta odotan, että niiden teemoilla saadaan ohjelman toteutuksessa lisää kierroksia ikään kuin uusissa kohdissa, eli hyvinvoinnissa ja tulevaisuuden maaseutuyrittäjyydessä. Saadaan uusia ihmisiä liikkeelle ja uusia ideoita, joilla sitten ohjelman toteutus nopeutuu ja vaikuttavuus paranee työryhmien toiminnan ansiosta.